Kylmä keli on, pakkasta on, mutta otin eilen chaserin pihalle ja kävin itse asiassa kaupaskin sillä. Nyt mä lähden tällä töihin ja duunin jälkeen lähden säätää kulmiin sitten. Pakkas keli ja tosi nätisti käynnistyy. Töihin saavuttu ilman mitään murheita. Otin tuosta nyt avaimen tuohon hallipuolelle ja käyn huuhtelemassa tuosta noin talven yli kertyneet pölyt pois. Ai vitsi, tuntuu taas hyvältä. Hyvältä ajaa tällä. On nää taas niinku hyviä fiiliksiä ajaa ja pääsee nauttimaan tästä. Siitä se nyt tuli otettu tuohon sisälle ja seuraavaksi sitten autopesu. Työpäivä ohi ja tulin nyt Vantaalle. Käyn kulmien säädös seuraavaksi. Otin TikTokin puolelle, kun kysyttiin, tai monessa paikkaa kysytty, että tuleeko ACS toi auto. Vastasin täällä vielä videolla, että en tuu. Tänään töissä sitten kaverit vähän yllytti ja näin edespäin ja sai vähän puhuttua, että miksi mun pitäisi mennä. Niin mä heitin nyt ilmoittautumisen sisään 5 päivää Amerikka Car Showiin ja mä laitoin ton Chaserin sinne. Vaikka tää nyt ulkoisesti ei oo niin laitettu peli, mitä välttämättä haluis olla, mutta tää on todennäköisesti kumminkin viimeinen vuosi tällä kuosilla ja viedään nyt, ei siinä menetä mitään, kokeillaan ainakin, että päästäänkö. Nyt on kulmat säädetty ja mukava vedellä, kun on jämäkkä ohjaus ja menee kunnolla myös suoraan. Lauantai-ilta olisi nyt tiedossa ja mulla on Markki tässä työn alla nyt. Maanantaina kun mä vien tän tonne maailman puolelle, niin mulla on helpointa niinku ajaa tää sinne. Mun ei tarvinnut kauheasti tehdä mitään, kun laittaa noin ajovalot paikolleen, takavalot kiinni, kilvet paikolleen ja sit noin sivupeilit. Ei mulla oikeastaan sen kummasta oo estettä, että tän auto vois niinku ajaa. Tän kimpussa sitten seuraavaksi ja sitten nyt kun hakkukin on ladattu, niin nostan ikkunan ylös ja otan ulko-ove kahvaa sieltä irti ja sitten maanantai tän kun vie, niin saa sen suoraan sitten maalaamo sisälle työn alle. No niin, nyt ois niinku Markissa takaumpiot paikallaan. Täältä on oven kahva otettu pois, peilit on laitettu sinne paikalleen. Eteen ajovalot ja sitten nuo sivuvilkut ja maski on siellä paikallaan, niin Joo, se rupeaa olla ihan hyvällä mallilla. Nyt olisi maanantai-aamu ja mä lähden ajamaan tätä tonne maalamopuolelle. Toivottavasti toi matka menee nyt hyvin kaikki puolilta auto kanssa. Lyhyä käyntiä otetaan pihalla. Nadisti epätasaisesti tällä hetkellä käy, mutta katsotaan tarkeneeksi se tossa ajon aikana. Mut joo, vähän on kyllä pakkasta, kädet on jo vähän kohmeet, mutta lähdetään taittaa matkaa. Mitä tätä joka päivä tarvii ilman tiivisteitä ajaa? Nyt on perille asti päästy ja tosiaan tänne Espoon autokoriserviselle nyt kans, missä Brevis ylimaalattiin ja on aikaisemmin kaikki maalaushommat tehty, niin Markki nyt sitten tuli tänne kans. Ja katsotaan sitten minkälaiset auto näyttää ja minkälainen väri valikoitui, kun tää on valmis. Voitte heittää kommenttikenttää omaa veikkausta vaan alle, että mitä veikkaatte, mikä tästä tulee. Tai minkä värinä tästä tulee. Nyt on Markki tuolla maalaman puolella ja Chaseri on tuossa pihalla ja mulla tää autotalli tyhjä. Mä ajattelin tänään, että mä lähden asentelemaan tuota kattovalaisinta, mikä tuli hommattua tuolta kilpustuotteet.fi kautta.
Elikkä tossa on nyt noi valaisin osat mulla täällä maassa ja sit täällä mulla itse nuo kyseiset ohjeet ja tän mukaan mä lähden rakentamaan sitä sitten tähän lattialle ja sen jälkeen vetää kattoa kiinni. Mainitsin siitä ACS:stä kans tuossa aikaisemmin, niin tänään tuli sitten päätös, että se on hyväksytty sinne. Elikkä mukana ollaan sitten torstaina sitten auto tonne messuhallin puolelle ja mä tässä pari päivän aikana koitan pikkujuttui fiksailla ja vähän niinku puunalla ja näin edespäin, niin toivottavasti tulee hyvää. Ja sitten tän valaisimen kimppuun. Tää asentaminen on tosi simppeli, täällä kaikki niinku numeroitu, että mikä palikka on mikäkin. Ja sitten tässä on tää itse noi adapteripala, näitkö erilaisia. Ja sitten nää itse niin sanotusti ledit, mitkä tulee. Ja näitä vaan kootaan sitten ohjeen mukaisesti tänne paikolleen, työnnetään ja sit se lukittuu tänne. Ja tälleenhän se sitten kasaantuu, kun kaikki laitetaan paikolleen. Katsotaan, minkälainen tulee, kun kasaillaan. Sitten onkin työn alla, että miten se tänne kattoon laitetaan. Tuo kehikko, mikä oli äsken maassa, niin nyt se on tonne kattoon laitettu. Ja noissa adaptereissa on tommoset ruuvipaikat, tai sit sinne saa siimat vedetty, jos haluut on niinku roikkumaan. Mutta tää on aika matala tila siinä mielessä, että jos se niinku roikkuu tossa, niin se vie silleen niinku sitä tilaa aika paljon. Niin mä rakennan sen tohon noin. Se tulee noiden nykyisten lamppujen väliin, niin se on tasaisesti sitten tuossa keskellä. Ne on ruuvattu nyt sinne tuo kehikko ja seuraavaksi näistä pitää väsää se, mitäs ne onkaan ne kantikkaat. Elikkä tuommoset. Kyllä tossa muutaman hassu tunni sai vierähtää. Tosiaan noin on vaan tollasilla adaptereilla ja mä vedin ne joka kohdasta sitten ruuville tonne kattoon kiinni. Ja näistä lampuista, mitkä mulla oli tossa, 4 kappaletta, niistä mä otin lamput pois sisältä. Ja täältä menee johdot sitten tonne sisälle, tein reijän, niin otin sieltä virtaa ja katsotaan miltä näyttää. Ui jumalauta, kun on kirkas. Ai vitsi, täällä on nyt valoa. Siis tää on ihan... Mä voin oikeesti sanoa, mä en olettanut, että tästä tulisi näin paljon valoa tähän talliin, mut... Se on nyt tohon keskelle laitettu ja näyttää ihan törkeen hyvältä. Talli vielä siivota ja siistii ja kyllä tossa kelpaa autoi pidellä ja tehdä duunia. Ihan erilaista. Ja näyttää ihan helkkari hyvällä. Jos te olette tämmöstä settiä vaille tai pienempää kokonaisuutta, niin kiillotustuotteet.fi. Sieltä vielä Ken10 koodilla saatte alennusta 10%. Kannattaa käyttää hyödyksi, jos olette tommosta ostamassa. Meikäläinen on todella tyytyväinen tähän hankintaan. On kyllä hyvän näköinen. Ai vitsi. Täällä yksi ei pala kokonaan ja se ei ole täältä täysin pohjassa, niin sen mä korjaan, niin toimii kaikki. Se on korjattu sinne ja mä menen nyt nukkumaan ja huomenna uusi päivä. Nyt on useampi päivä vierähtänyt ja tänään on torstai. Tänään on se päivä, kun autot viedään tonne messuhallin puolelle. America Car Show on tuossa edessä. Huomenna alkaa. Mulla on parhaillaan vielä työpäivä tässä ja mä oon tätä nyt pessyt täällä ja muutamia juttuja tästä niinku siistinyt ja fiksailu ja sitten kun työpäivä on ohi, niin lähden tätä ajamaan tuonne messuhallipuolelle. Siellä todennäköisesti sitten vielä huuhtelee ja tekee puunaukset tuolla itse hallin puolella, kun se on niinku paikkansa löytänyt. Täällä on esimerkiksi heti mua häiritsee niin paljon, kun tää on joskus ollut matalampana ja tää lokari on tosta vähän rutussa tosta reunasta, mut ei anneta häiritä. Menee semmosena kun menee. Mut nyt siellä on ainakin mahtavat kelit ajella autolla. Pääsiäisen jälkeen pääsee taas sitten rullaille täällä. Se olisi kello 5 ja työpäivä on nyt pulkassa ja auto pihalle kohti messukallia. Minkälaista kalustoa siellä oikein on tänä vuonna. Siinä nyt auto alustavasti paikallaan. Odotetaan, että saadaan se jotenkin fiksummin tuohon. Tänään en ota sen tarkemmin täältä mitään videopätkää. Katsotaan huomenna, kun jengi on saanut
autot paikalleen. Nyt olisi kotiuduttu ja huomenna olisi ajatus lähteä kaikki yhdessä sinne vähän pyörähtää hetkeksi aikaa ja sitten lauantaina mennään Inkan kanssa kahdestaan ja silloin olisi ajatus ottaa myös vähän videota sieltä, että minkälaista kalustoa ainakin siellä Tuuni Car Show -puolella on. Ja katsotaan tuleeko siitä koostetta sitten viikon päästä vai tuleeko jopa mahdollisesti vähän aikaisemmin, mutta se jää nähtäväksi. Tykkää videosta, jos tykkäsit, laita kommenttia, lakenta, jos jäi jotain mielen päälle ja kanava tilaus kai jos pahitteeksi. Me nähdään taas seuraavalla videolla ja se on moro!